No niin, oikein hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa taas mukaan jumppailemaan. Tänään tehdään tuolijumppaa, eli tarvitset sen tuolin siihen sun lähellesi. Ja kun tuoli löytyy, niin saat käydä istumaan sinne tuolille oikein ryhdikkäästi jalat lattiaan tukevasti niin, että se sun koko jalkapohja osuisi sinne lattiaan. Ja sitten saat lähteä reippaasti marssimaan. Nostat polvia sen verran, kun haluat. Kädet rytmittää rennosti taas siellä vartalon vierellä. Ja pyri pitämään oikein hyvä ryhti. Eli katsot, että et lähde sieltä lysähtämään, vaan koko ajan aktiivisesti keskivartalon lihaksilla pyritään pitämään ryhti hyvänä. Jos jalat on raskaat, niin sä voit madaltaa sitä marssiaskelta. Ja sitten taas, jos tuntuu, että tänään löytyy hyvin virtaa, niin sitten nostelet niitä jalkoja siellä vähän korkeammalle. Kato myös, että et istu ihan siellä penkin takaosassa, vaan vähän enemmän siinä reunalla, niin sun on helpompi liikuttaa sun jalkoja. Jatka vielä hetken marssia. Hyvä. Muutetaan hieman sitä marssin rytmiä. Lähde marssimaan auki, auki, yhteen, yhteen. Auki, auki, yhteen, yhteen. Eli siitä keskeltä lähtee auki, auki, yhteen, yhteen. Auki, auki, yhteen, yhteen. Saat siellä treenailla sitä rytmiä. Ei haittaa, jos menee väärin. Yritä pitää koko ajan taas ryhti oikein hyvänä. Käsiä voit liikuttaa rytmissä, jos ei mene sekaisin jalat. Voit myös ihan pelkästään keskittyä sinne sun jalkoihin. Heti näin aluksi vähän aivoillekin sieltä jumppaa. Kun tuntuu, että se rytmi rupeaa sieltä löytymään, niin sittenhän sä voit ihan siellä omaan tahtiin lähteä vähän kiristämään sitä jalkojen tahtia. Voit tehdä myös hitaammalla rytmillä, jos tuntuu, että siinä pysyy hyvin mukana. Auki, auki, yhteen, yhteen. Auki, auki, yhteen, yhteen. Muutamia kertoja vielä saat sieltä avata jalkoja ihan vuorotahtiin. Ei ole vielä kovin raskas, kun tehdään vuorotellen. Kertaalleen vielä auki ja kertaalleen tuot jalat yhteen. Hyvä. Saat jättää jalat hetkeksi siihen lattiaan. Ja lähdetään ylävartalossa ottamaan vähän nyrkkeilyitä. Iske käsi suoraksi eteen. Rennosti. Hartia kiertää. Vähän sieltä keskivartalostakin saa tulla pientä kiertoa mukaan. Ihan rennot iskut. Käsi suoraksi eteen ja vedät takaisin koukkuun. Hartiat pysyy alhaalla rentoina. Saadaan vähän lämpöä ja liikettä myös sinne ylävartalolle. Vielä viimeisiä iskuja sinne eteen. Saat istua ihan suorana, tiputa kädet alas ja kauhasen vuorotellen. Siellä vartalon sivulla ihan rento kauhasu. Ei tarvitse kumartua, taivuttaa sen kummemmin. Semmoinen luonnollinen liike tulee sieltä hartiasta, kun käsi heilahtaa. Ja samalla joutuu vähän sieltä sitten keskivartalon lihakset ylläpitämään ryhtiä ja asentoa. Jalat koko ajan tukevasti siinä lattiaa vasten. Vielä muutamat rennot kauhasut. Hyvä, saat jättää kädet joko syliin tai sitten ottaa sieltä tuolin laidasta tai reunoista vähän kiinni. Lähde liikuttamaan toista jalkaa niin, että tuot kantapään eteen ja varpaat taakse. Kantapäät eteen, varpaat taakse.
toinen jalka pysyy paikallaan vielä tässä vaiheessa. Tehdään vain toisella jalalla liikettä. Eli vie suoraksi eteen ja vedä koukkuun. Vie suoraksi eteen, kerta vielä. Ja sitten saat vaihtaa sen toisen jalan. Suoraksi eteen ja taakse koukkuun. Suoraksi eteen, taakse koukkuun. Sen verran koukistat, mitä pystyt. Ei haittaa, jos ei se jalka mene kunnolla sinne tuolin alle. Keskity enemmän sit siihen, että saat jalan suoristettua hyvin sinne eteen. Kato, että et tipahda tuolilta, että oot riittävän tukevasti. Suoraksi eteen ja koukkuun. Suoraksi eteen ja koukkuun. Kerta vielä. Ja vaihda sitten toinen jalka. Suoraksi, koukkuun. Suoraksi, koukkuun. Jalka. Suoraksi, koukkuun. Suoraksi, koukkuun. Tee kerta vielä ja sitten jatketaan vuorotellen. Eli tulee vuorotellen, noin, tuonne taakse, eteen, taakse ja vaihda eteen, taakse, vaihda jalka. Eli aina 11 kummallekin puolelle. Hyvät ojennukset, hyvät koukistukset. Saadaan polvelle hyvää liikettä. Lihakset töihin. Vielä muutamia kertoja vuorotoistoja. Tehdään kerta vielä kummallekin puolelle. Ja sitten saat jättää jalkapohjat taas lattiaan. Sitten lähdetään ripustamaan pyykkiä. Pyykkinarulle otetaan sangosta vaate, nostetaan pyykkinarulle ja tuodaan toiselle puolelle. Nostetaan pyykkinarulle ja toiselta puolelta taas sangosta uutta vaatetta narulle ripustaen. Sulla voi olla matalampi pyykkinaru, jolloin ei tarvitse niin paljon niitä käsiä nostaa. Tai sitten sulla voi olla se korkea pyykkinaru, johon se joudut vähän kurottamaan. Kyljet venyy pitkänä. Kädet joudutaan suoristamaan ihan suoraksi asti, että yletetään sinne pyykkinarulle laittamaan ne vaatteet. Mutta omen olkapään liikkuvuuden mukaan saat tehdä. Nostat ylös ja tuot alas. Onko matala naru vai korkea naru? Viimeiset kerrat kummastakin korista vielä nostetaan narulle. Ja vielä viimeinen hyvä ja päästä kädet alas. Ja saat pyöräyttää muutaman kerran sieltä rennosti hartiat ympäri. Hyvä. Jätä hartiat taakse. Sitten palataan sinne jalkojen liikkeeseen. Ei tarvitse avata jalkoja kovin auki, mutta avaat pienesti auki ja sitten tuot jalat ristiin. Avaat ja toisinpäin ristiin. Eli aina yritetään vaihtaa eteen ristiin tuleva jalka. Auki ja ristiin. Auki ja ristiin. Jos et halua nostella jalkoja lattiasta irti, niin sittenhän sä voit tehdä siellä ihan liuuttaen jalkoja lattiaa pitkin auki ja ristiin. Kädet saa vielä tässä vaiheessa olla siellä penkissä tukevasti kiinni. Saat vähän tukea keskivartalotöissä. Toki jos sä haluat, että sun keskivartalo tekee enemmän töitä, niin sitten et ota käsillä tukea sieltä penkistä, vaan pidät kädet irti. Mutta jos haluat vähän enemmän tukea, niin sitten saat pitää ne kädet siellä penkissä. Tässäkin vähän aivojumppaa. Joudutaan viemään ristiin raajoja ja vielä pitäisi muistaa vaihtaa aina eri jalka siihen eteen ristiin. Tehdään kerta kumminkin päin vielä. Eli 2 kertaa tulee avaus ja vielä viimeisen kerran ristiin ja auki. Hyvä. Sitten otetaan ne kädet. Laitetaan kädet reisien päälle ja tehdään täällä sama liike kuin tehtiin äsken jaloilla. Eli auki
ja ristiin. Ja taas vaihdetaan. Eli vuorotellen vasen käsi yli, vuorotellen oikea käsi yli. Rauhallinen tahti. Eli sulla on nyt kädet ja jalat vähän auki. Viet jalat ristiin ja samalla tuot kädet ristiin. Avaat ja viet toisinpäin ristiin. Ja taas avaat ja toisinpäin. Jos tuntuu hankalalta tehdä molemmat yhtä aikaa, niin sitten sä voit tehdä niin, että sä teet eka jalat ristiin ja sitten kädet ristiin. Ja taas jalat ristiin ja kädet ristiin. Mutta jos onnistuu, niin teet molemmat yhtä aikaa. Vauhti ei tarvitse olla kova, siellä kyllä lihakset pääsee koko ajan vähän tekemään töitä samalla kun jumpataan niitä aivoja. Tuntuu vähän vatsassa, saattaa ruveta tuntumaan siinä reisissä ja lonkan koukistaessa, varsinkin jos siellä jalkoja nostellaan aina ylös. Vielä viimeisiä toistoja. Hankala, kun pitää vielä muistaa vaihtaa se jalat ja kädet siellä toisinpäinkin, ettei koko aikaa mene sama käsi yli. Vielä viimeinen kerta. Noin, hyvä. Sitten saat napata kädet sinne penkkiin taas kiinni ja lähdetään tekemään tämmöistä slalom-liikettä. Eli vähän nostetaan aina polvia ja kierretään vuorotellen kummaltakin puolelta. Eli vähän saa se pylly nyt hinkata siinä tuolia. Mitä korkeammalta nostat, niin sen tehokkaammin se tuntuu siellä vatsassa. Mutta sä voit pitää myös ihan varpaat maassa ja käännellä puolelta toiselle. Tai sitten sillä pienellä nostolla. Tai niin kuin tultaisiin mäkeä suksilla alas. Vähän pitää aina kääntää. Vielä viimeiset käännöt. Kerta vielä. Hyvä. Ja saat jättää jalat suoraan eteenpäin niin, että polvet ja varpaat on suoraksi. Sitten lähdetään ottamaan jalkoja ja käsiä taas yhtä aikaa mukaan ja tehdään ristiliike. Tämä on tuttu liike. Kyynärpäätä kohti polvea. Vuorotellen sieltä lähdet tekemään. Kyynärpää, polvi, kyynärpää, polvi. Jos on vaikea saada sillä kyynärpäällä kurotettua sinne polviin, niin muista, että voit ihan koskettaa vaikka sillä sun omalla kämmenellä. Ja taas, mulla on nyt aika hidas tempo, niin jos haluat tehdä nopeammin, niin lisää sitä vauhtia ja haet sitä kautta sitten siihen tehoa. Tai jatka tällä rauhallisella temmolla. Joko kämmenellä kosketus tai kyynärpäällä kosketus. Saadaan taas se keskivartalo sieltä hyvin aktivoitua. Nostetaan jalkaa ja samalla vähän kierretään. Muutamia kiertoja vielä sieltä. Haet hyvin. Noin, hyvä. Parantele vähän asentoa, jos tuntuu, että siellä vähän on liukunut liikaa penkin reunaan. Jalat saa olla tukevasti lattiassa. Lähdetään tekemään käsillä semmoista viipalointiliikettä, eli peukut pystyyn ja lähdetään viipaloimaan. Eli vuorotellen käsillä. Peukalot pysyy ylöspäin. Kädet saa olla aika lähellä toisiaan. Ja voit sieltä sitten hiljalleen lähteä vähän tekemään ylävartalosta kiertoa. Ei tarvitse kiertää kovin pitkälle, mutta niin, että saadaan sinne pieni liike. Keskivartalo tulee paremmin mukaan. Hartiat alhaalla. Ja semmoinen hyvä rytmi. Ei tarvitse olla mikään
tosi nopea tässä vaiheessa, vaan aika rauhalliseen tahtiin saat sieltä viipaloida vielä viimeiset kurkun siivut sieltä valmiiksi. Hyvä. Jatketaan samanlaista liikettä, mutta nyt käännetään ne kämmenet alaspäin ja lähdetään enemmänkin niin kuin rummuttamaan. Voit aluksi ottaa siinä keskellä sen rytmin ja kun se rupeaa sujumaan, niin sitten otat ne kierrot sinne mukaan. Mutta voit myös tosiaan rummuttaa pelkästään siinä paikallaan. Vähän saadaan sinne käsiin, hartioihin liikettä. Ranka tulee mukaan kierrossa. Takapuoli pysyy tiukasti penkissä. Vielä viimeisiä rummutuksia. Tiukat kädet, ei löysiä ranteita. Ja sitten saat pysäyttää siihen keskelle. Hyvä päästä kädet alas, saat vähän ravistella käsiä. Siinä jonkin verran kuitenkin rupeaa tuntumaan, kun tehdään aika pientä liikettä. Sitten me lähdetään vähän tekemään sieltä jaloille enemmän. Ja tuot jalat ehkä pikkasen lähemmäs, mitä ne sulla äsken oli. Ja kuvitellaan, että me lähdetään nousemaan sieltä penkistä, mutta me ei noustakaan kunnolla, vaan istutaan takaisin alas. Eli nouset, mutta et nousekaan. Ylös ja takaisin heti alas. Eli se on hyvin pieni nousta. Lähdetään nousemaan, tulee pysähdys ja sitten palataan takaisin istumaan. Nouse ja istu. Eli se jää kesken se liike. Saadaan vähän sinne jaloille töitä. Keskivartalo tiukkana. Yritä mahdollisimman pienellä ylävartalon keinahduksella tehdä liike. Vaikka keinahtaisitkin, niin kato, että teet jaloista sen liikkeen, etkä niin, että ylävartalon vauhdilla nouset. Peppu irti ja takaisin tuoliin. Irti, takaisin tuoliin. Niin kun huomaat, niin rupeaa pikkuhiljaa siellä reisissä tuntumaan. Pieni liike, mutta hyvinkin tehokas. Kerta vielä. Sitten mä luulen, että riittää ja tuntuu ihan riittävän hyvin siellä jaloissa. Voit vähän ravistella jalkoja kevyesti, niin saadaan sieltä vähän palauteltua samalla. Hei, sitten lähdetään vähän keinumaan. Eli nostetaan aina toista pakaraa sieltä tuolista irti. Ja kun toinen pakara nousee, käsi aika lailla hyvin mahtuu sieltä alta livahtamaan. Muista toista pakaraa samalla painaa kohti penkkiä. Ja käytä oikein voimakkaasti sun keskivartalon lihaksia. Että tuntisit siellä vatsassakin työtä, ettei käy niin, että sä keinahdat vauhdin avulla puolelta toiselle, vaan tämäkin vähän pysähtyy. Keinahdat ja sitten pysäytät. Keinahdat ja pysäytät. Joudut vähän enemmän käyttämään sieltä oikeasti lihaksia, etkä pääse ihan niin helpolla. Siirretään painoa pakaralta pakaralle. Ja hyvin tuntuu siellä vatsassa ja selässäkin se pieni rutistus, että saadaan vähän edes sitä pakaraa sieltä penkistä irti. Vielä muutamat toistot. Voi myös vähän ruveta tuntumaan siinä lonkan koukistajissa, kerta kummallekin puolelle, mutta enemmän se pitäisi tuntua siellä sun vatsassa. Hyvä, päästä ihan rennoksi. Pakarat saat vaikka vähän sieltä selkääkin liikutella. Avaa jalkoja vähän auki niin, että sulla jää sinne vatsalle tilaa liikkua. Kädet saa olla siellä polvien päällä. Pidä selkä oikein suorana ja lähde kumartumaan tänne eteen. Sä voit vähän kyynärpäistä koukistaa ja sitten noustaan ylös. Ihan suoralle selälle. Ja taas alas, selkä pysyy suorana, niska pitkänä ja ylös.
Vaikka meillä on kädet täällä tukena, niin pyritään mahdollisimman vähän kuitenkin käyttämään niitä käsiä. Eli tehtäisiin siellä selän lihaksilla se ojennusliike, eikä niin, että me punnerretaan käsillä itsemme pystyyn. Kädet on vaan tukena ja sitten selällä nostetaan. Muistat suoran selän, saadaan hyvin sieltä lihakset tekemään töitä. Hartiat pysyy siellä omilla paikoillaan hyvä ryhtisessä asennossa. 2 kertaa jäljellä. Rauhallinen kumarrus, rauhallinen ojennus ja vielä viimeinen kerta. Ja sitten hyvä. Noin. Sitten saat tuoda jalat takaisin sinne keskemmäs niin, että saat hyvän tukevan asennon sieltä taas haettua. Nyt saat sitten ihan kiertää. Saat vaikka tiputtaa kädet alas, kierrä toiselle puolelle ja rauhallisesti toiselle puolelle. Ei ole kovin iso kierto. Selkä pysyy koko ajan suorana, niska pysyy myöskin suorana, eli ollaan oikein ryhdikkäässä asennossa taas. Ja nyt katot, että sun jalat ei lähde kääntymään. Eli katot, ettei sun polvet lähde kiertymään sinne samaan suuntaan, minne sun ylävartalo kiertyy, vaan polvet pysyy sinne suoraan eteenpäin. Saadaan vähän sitä rankaa sieltä kierrettyä ja vetristettyä. Jos tuntuu, että kiertyy niin paljon, että pystyy tällä toisella kädellä koskettamaan tänne selkänojan reunaan, niin saat kiertää niin pitkälle. Mutta jos tuntuu vielä, että ei kyllä nyt, ei ylety millään, niin ei haittaa, jatkat sitä pienempää kiertoa. Mutta ne, jotka pystyy sieltä kiertämään, niin voi kokeilla, että onnistuuko kierto niin pitkälle, että saa kosketettua selkänojaa. Mutta tässä myös pitää katsoa se, että et sä lähde huijaamaan ja käännä sun polvia ja lantiota sieltä liikkeen mukana. Silloin varmasti kaikki kyllä osuu sinne selkänojaan, vaan polvet pysyy eteenpäin. Ja sitten yritetään kiertää. Ei tää ihan helppoa ole. Jos on leveämpi toi selkänoja, niin sitten voi hyvinkin onnistua kosketus. Kerta vielä kummallekin puolelle. Hyvä liike avaa sitä meidän jäykkää rankaa. Hyvä. Jätä rintamasuuntaa eteenpäin. Pääset vähän rentouttamaan. Ja sitten me laitetaan vielä kädet tähän meidän rinnalle. Ja mieluummin ristiin, mutta ei haittaa, vaikka olisi ihan tässä. Niin kuin pitäisi henkseleistänsä kiinni. Joko ristiin tai henkseli ote tuosta paidan reunasta. Selkä pysyy, ei selkä suorana, vaan nyt lähdetään vähän pyöristämään sitä selkää niin, että vedetään leukaa kohti rintaa ja painetaan tuolta vatsalihaksilla itsemme semmoiseen kumara-asentoon. Selkä vähän pyöristyy taaksepäin. Ja sitten hyvä ojennus, selkä suoraksi. Ja taas rutistat vatsan ruttuun ja ojennat. Eli liike pitäisi tuntua nyt tehokkaasti siellä sun vatsalihaksissa. Rutistat ja sitten ojennat suoraksi. Rutistat ja ojennat. Niin hyvä puristus vatsaan, että sä varmasti tunnet, että missä sä teet siellä työtä. Et vaan kumartele ja lysähtele sieltä alas, vaan rutistat ja ojennat. Rutistat ja ojennat. Muutamia toistoja vielä tehdään. Vielä se viimeinen, oikein hyvä rutistus. Rutistat ja ojennat. Hyvä, sitten saat vapautella sieltä taas kädet ja jalat.
Noin, meillä on ensimmäinen kierros, kuulkaa, tehty ja sitten lähdetään sieltä uusinta kierrokselle. Ensimmäinen liikehän siellä oli meillä marssi. Voi olla, että ihan ei mennä samassa järjestyksessä, ihan ei välttämättä mennä samoja liikkeitä. Voi olla, että tulee uusiakin liikkeitä, mutta pääasiassa mennään ihan noita samoja jo kerran toistettuja liikkeitä. Reipas marssi. Ja nyt jos sulla ei vielä ollut ne kädet siellä mukana, niin otat kädet sinne rytmittämään reippaasti. Katsot, että selkä ojentuu, keskivartalo tiukasti siellä pitää meidän ryhtiä hyvänä. Voi ottaa vähän nopeampaa tempoa, jos siltä tuntuu. Tai sitten taas pitää semmoisen rauhallisen rytmin vähän matalemmalla askeleella. Hyvä, saat jättää kädet vaikka sinne lonkille. Auki, auki, yhteen, yhteen. Auki, auki, yhteen, yhteen. Eli periaatteessa meidän sama marssi jatkuu mitä äskenkin. Vähän vaan tempo hidastuu. Ja nyt siellä pitää aina muistaa avata jalat ja tuoda ne takaisin yhteen. Auki, auki, yhteen, yhteen. Auki, auki, yhteen, yhteen. Ja tässä taas, jos rupeaa menemään hyvin, niin sittenhän sä voit sieltä ottaa enemmän semmoisen reippaan marssin rytmin. Auki, auki, yhteen, yhteen. Vatsa saa töitä, jalat saa töitä. Joudutaan kuitenkin vähän nostelemaan. Tämäkin liike on kyllä mahdollisuus tehdä ihan siellä liuuttamalla lattiaa myöden jalkoja, jos ei halua nostella. Viimeisen kerran auki ja sitten vielä jalat sieltä yhteen. Hyvä. Ja jatketaan ylävartalon nyrkkeilyliike. Sieltä ojennetaan käsi suoraksi eteen. Hartia kiertyy liikkeen mukana, niin saadaan sitä ylävartaloa sieltä vähän enemmän liikkeelle. Rytmin saat itse päättää. Voi tehdä nopeammallakin temmolla, jos haluaa vähän sieltä enemmän tehoja. Tai sitten tällä samalla vähän rauhallisemmalla temmolla, millä minäkin teen. Muutama isku vielä eteen. Hyvä, tiputa kädet alas ja jatka kauhontaa. Vuorotellen rento kauhaisu. Jätä tuolin vierestä. Vähän saa sitä ylävartaloa nyt kevyesti sieltä liikuttaa puolelta toiselle. Saadaan vähän sieltä keskivartaloa taas mukaan paremmin liikkeeseen. Ja sitä kautta liikkeestä tulee vähän raskaampi. Ei paljon, mutta pikkasen. Vielä viimeiset kauhasut. Hyvä, saat jättää kädet rennoiksi ja lähdetään heti tekemään vuorotellen niin, että ojennetaan jalka eteen, viedään varpaat taakse, tuodaan viereen. Ojenna jalka eteen, vie varpaat taakse ja tuo viereen. Ja vuorotellen aina tehdään liikettä. Eka toinen jalka ja sitten toinen jalka. Voi pitää tuolista kiinni, jos on helpompi niin, että saa paremmin vietyä sitä jalkaa sinne tuolin taakse tai alle. Eli kantapää edessä ja sitten yritetään koskettaa varpailla siellä takana. Ojennat ja koukistat. Ojennat ja koukistat.
Vauhtia ei tarvitse laittaa välttämättä yhtään enempää. Saat tehtyä kunnolla ne ojennukset sinne eteen ja sitten hyvin vedettyä jalan koukkuun. Vielä kerta toistot kummallekin jalalle. Hyvä. Tuot jalan viereen, saat jättää jalan maahan ja sitten lähdetään sinne pyykkinarulle. Korista pyyket ja joko ylänarulle tai alanarulle. Ja sitten toiselta puolelta haetaan uusi joko ylänarulle tai alanarulle. Eli valitset sieltä, että onko ylänaru vai alanaru. Ylänaruun joutui vähän enemmän kurottamaan, venyttämään niitä kylkiä. Se oli jo korkea ja alanaru ei sitten vaatinut ihan niin paljon sitä venyttämistä ja saattaa olla sinne olkapäillekin sitten mukavampi. Varsinkin niillä, joilla siellä vähän olkapään kanssa on liikerajoitusta. Nostat ja haet uuden vaatteen. Aina vuorotellen kummaltakin puolelta. Vielä viimeinen kerta. Noin, saat päästää kädet alas, vähän rentouttaa käsiä ja sitten lähdetään jalkoihin. Avaa jalat ihan pikkasen auki ja sieltä tuotiin ristiin, auki, ristiin ja auki. Ja muista taas vaihtaa joka kerta sen eteen tulevan jalan. Eli vuorotellen oikea jalka edessä ja vuorotellen sitten se vasen jalka edessä. Penkistä sait ottaa tuen käsillä, jos haluat nyt pitää pikkasen tukea. Jos halusit haastetta, niin sitten ne kädet irti sieltä penkistä. Ja sitten oli vielä vaihtoehtona se, että voit liuuttaa jalkoja lattiaa pitkin, jos et halua nostella jalkoja. Kumpikin versio on hyvä. Samat lihasryhmät tekee töitä niin siellä jaloissa kuin sitten vatsassakin. Oli sulla jalat lattiaa vasten koko ajan liuuttaen tai sitten irrotettuna. Ne vaan kohdistuu vähän eri tavalla siellä, että missä se tuntuu enemmän. Muutama kerta vielä jalat auki ja ristiin. Sitä jalkojen avaustahan voi sitten ottaa vähän leveämmällekin, jos haluaa. Hyvä, jätä jalat auki. Kädet tuotiin reisien päälle ja täällä tehtiin nyt käsillä sama liike. Eli ristiin, auki, ristiin, auki. Eli aivot jumppaamaan täällä välissä myös. Ja vielä kun muistat ja pystyisit vaihtamaan ne kädet aina toisinpäin, niin varmasti tulee hyvää jumppaa aivoille. Oma hyvä tahti. Älä yritä tehdä liian nopeasti. Menee helposti sekaisin. Tehdään kerta vielä ja sitten lähdetään siihen kaikista vaikeimpaan versioon. Eli jalat ja kädet yhtä aikaa ristiin ja auki. Ristiin ja auki. Kannattaa tehdä rauhallisesti, niin saa viestiä vähän paremmin sinne perille. Mutta jos se onnistuu sulta vaivattomasti, ei tarvitse liikaa miettiä ja myös pystyt vaihtamaan ne kädet ja jalat aina eri päin, niin sittenhän sä voit siellä kyllä ottaa haastetta sillä, että laitat sinne vähän sitä vauhtia enemmän. Tulee aika hyvä keskivartalotreeni, jos teet vähän nopeammin. Joudut koko ajan vähän nojailemaan taaksepäin. Muutamia toistoja teit nyt sitten hitaasti tai vähän nopeammin. Laitetaan kerta vielä ristiin, kerta auki ja sitten saat rentouttaa.
Kato, että oot nyt riittävän lähellä tuolin reunaa. Ekalla kierroksella me tehtiin tässä slalomi. Tehdään vähän samalla tyylillä, mutta ei ihan kierretä tonne niin paljon sivulle kuin äsken. Nyt vaan keskitytään siihen, että saadaan polvi käännettyä aina tonne sisäänpäin. Vuorotellen käännetään polvi sisään, lonkka sisäänpäin. Eli vähän sieltä kevyesti käännät aina polvea sisään ja avaat takaisin auki. Käännät ja avaat. Tulee hyvää kiertävää liikettä sinne meidän lonkkanivelille. Ja sen verran kierrät kun pystyt. Se voi olla ihan pienikin liike. Jos pystyy vähän enemmän, niin sittenhän sä voit kiertää myös vähän enemmän. Mutta katso, että et lähde kääntymään niin kuin liikaa rintamasuunta toiseen suuntaan. Sitten me käännetään jo koko lantiota, jolloin se ei tunnukaan enää siellä lonkassa se kierto. Pieni kierto, rinta pysyy eteenpäin. Muutama kerta toistetaan vielä. Tehdään kerta kummallekin puolelle. Hyvä. Noin. Saatiin vähän niitä lonkkaniveliäkin sieltä liikkeelle. Istu vähän peremmälle tuoliin. Voi olla, että vähän tuossa liuku eteenpäin. Jalat taas tukevasti sinne lattiaan. Ja sitten päästään sieltä tekemään niin, että otat tuolista kiinni. Nostat jalan ylös ja ojennat polven suoraksi. Tuot koukkuun ja lasket jalan alas. Eli nostat jalan ylös, ojennat polven suoraksi ja palautat samaa reittiä takaisin lattiaan. Nostat, suoristat ja lasket. Nostat, suoristat ja lasket. Saadaan vielä oikein hyvää treeniä tänne meidän isoille reisilihaksille. Ja samalla se polvi siinä taas vähän jumppautuu. Kun joudutaan työntämään polvea suoraksi, niin siihen polveen tulee hyvä liike. Keskivartalo pitää meidät siellä taas hyvin tukevasti suorassa asennossa. Muista, että voit pitää myös tuolista käsillä kiinni. Nostat, ojennat ja lasket. Muutamia kertoja vielä ojennellaan, tulee hyvää väsymystä sinne reisiinkin. Kerta kumpikin jalka vielä vuorotellen käydään ojentamassa suoraksi. Meidän tulla suoraksi tuolta heti alhaalta. Hyvä. Saat jättää jalat lattiaan ja lähdetään nousemaan sieltä tuolista ylös ihan vähän verran vaan. Eli noustiin pikkasen, pysähdyttiin ja takaisin tuolille istumaan. Nouset pikkasen tuolista ylös ja takaisin istumaan. Vähän sitä pyllyä irti ja palaa istumaan. Oikein vahvat jalat ja takaisin alas. Ylös ja alas. Tätä saa tehdä nyt vähän reippaammassa tahdissa, jos pystyy. Teet siinä omaan tahtiin. Rupeaa taas pikkuhiljaa siellä reisissä tuntumaan, varsinkin täällä aika ylhäällä reisissä pitäisi tuntua väsymystä koko ajan vähän enemmän ja enemmän. 2 kertaa vielä, sitten ne on tehty. Vielä se viimeinen. Hyvä. Ja istu rauhallisesti alas. Ja saat vähän ravistella sieltä jalkoja. Hyvä, jaloille ei tehdä enempää tänään. Sitten pääset vähän vielä viipaloimaan. Vuorotahti käsiin, peukalo oli ylhäällä. Saadaan semmoista hyvää siivua. Ja vähän vielä muistetaan kiertää sieltä ylävartalosta puolelta toiselle. Viipaloin vielä sinne toiseen suuntaan. Käännä sitten kämmenet alaspäin ja jatka sitä rummutusta vielä.
Muista tiukka käsi, ranne ei anna periksi, ettei ole semmoisia löysiä läpsyranteita, vaan tiukat ranteet. Aika pienellä rummutuksella. Vielä viimeiset kerrat. Hyvä, jätä keskelle ja päästä kädet rennoksi. Voit vähän pyöräytellä hartioita ympäri. Ja sitten ihan rento kierto puolelta toiselle. Kädet saa heilahtaa. Kato vaan, että et lyö kipeästi käsiä sinne tuolin selkänojaan, vaan ihan rennosti heilauttelet puolelta toiselle. Hyvä. Jos pystyt, niin vie jalka siitä tuolin alle. Jos et pysty viedä alle, niin vie tuolin sivussa vähän taakse. Otetaan nopea venytys sinne etureiteen. Tuli lopussa noita ojennuksia ja sitten noustiin sieltä tuolilta ylös, niin ihan kevyt nopea venytys. Hyvä. Ja vaihdetaan toinen jalka. Eli jalkaa vähän siellä tuolin reunalla taaksepäin. Pikkasen saat työntää täältä lantiota eteen, niin saat hyvän venytyksen tuohon etureiteen. Hyvä. Käänny jalat suoraan eteenpäin. Voit vähän avata polvia auki. Paina kädet tänne polviin. Työnnät vähän polvia vielä auki, niin tunnet täällä lähentäjissä venytyksen. Ja sitten saat vielä pikkasen kumartua sinne eteenpäin. Toki selkä suorana. Niin saat vähän tuotettua enemmän painetta ja saat paremmin vielä sinne venytyksen tuntumaan. Hyvä. On tosi lyhyet venyttelyt. Ei tule edes montaa venytystä. Ravistele jalkoja oikein hyvin. Ja sitten vielä kädet avataan ylös auki ja palautetaan rennoksi. Avataan ylös auki, palataan rennoksi. Ja vielä viimeinen kerta. Avaa kädet auki. Palauta rennoksi. Pyöräytä hartiat ympäri. Istu vielä ryhdikkäästi, hartiat alhaalla. Hyvä. Oikein mukavaa päivänjatkoa kaikille. Moikka!